mutta siellä on sitten joukossa hakemuksia, joista täytyy sanoa, että ei voi hyväksyä, että meillä on seuraavassa kokouksessa esimerkiksi sukunimihakemuksia kaksi. Toinen on Kullin Luikaus ja toinen henkilö haluaa sukunimen Mokka Kikkeli. No, ei mene läpi. Ne me eivät, ilman muuta on selvää, että ne eivät täytä tämän hyvän sukunimen laatukriteereitä lainkaan. Ei.